Pitkala työstää tällä hetkellä ekoteologian alan tutkimusta Helsingin yliopistossa. Ole hyvä. No niin, hyvää iltaa. Erittäin mielenkiintoista keskustelua, odotan, että jatketaan sitä sitten jälkeenpäin. Mulla on nyt täällä enemmän tuo tutkijahattu päässä näkymättömänä. Mulla on tosiaan myös tämä kristillisen ympäristöaktiivin identiteetti, mutta tämä heijastuu myös tähän, mitä tässä esitelmöin, ja sitten keskustelussa voidaan moneen suuntaan mennä. Aluksi muutama taulu. Siinä venäläisen maisemamaalarin Mihail Nesterovin kuva idän perinteen eräästä juonteesta eläimiin liittyen. Siinä heijastelee semmoinen kristilliseen erämaan kilvoitteluperinteeseen pitkään kuulunut ajatus siitä, että jonkinlaisessa ideaalitilassa niin ihminen kokisi välitöntä yhteyttä muun luonnon kanssa, ehkä jopa eläinten. Nesterovilla on tietysti myös symbolistisia piirteitä, enkä lähde arvuuttelemaan, että liittyykö tämä karhu jotenkin niin. Sitten Suomesta, en tiedä tunnistaako joku paikkaa, se on Rovaniemen kirkko, sen alttarifresko, jonka Lennart Segerström maalannut. Segerström on kiinnostava hahmo, hän vietti hyvin paljon aikaa luonnossa ja erittäin tarkka eläinten maalaaja. Tätä nimenomaista elämänlähteellä freskoa, niin sitä on eläinajattelun kannalta myös arvosteltu siinä, että yksi mahdollisuus tulkita tämä fresko, mikä nyt ehkä näkyy valitettavan pienenä sinne, on se, että tässä keskellä kulkisi jakolinja, tuolla alhaalla vasemmalla olisi hyvisten puoli ja taas sitten oikealla pahisten puoli, missä on kaikenlaista tappelua ja muuta. Ja sitten kun tuolla alhaalla vasemmalla vielä tuo hevonen kunnollisena työntekijänä näkyy ja taas tuolla oikealla keskellä näkyy sudet, jotka syö poroa, niin tämä on tietysti altis tämmöiselle sangen dualistiselle tulkinnalle. Itse ajattelen, että kyllä tämä ehkä tarjoaa mahdollisuuden myös toisenlaiseen, olisi kiinnostavaa tietää, mitä Segerström itse on ajatellut. Tässä kuitenkin kristillisen perinteen lähtökohdasta, niin tässä on se ajatus, että tämän kaltaisen maailman keskelle tulee jonkinlainen pelastussanoma. Tämähän on kristinuskon idea, jolloin tämä voi lukea myös niin, että eläimetkin ovat tässä maisemassa mukana, mutta en lähde sen enempää nyt arvuuttelemaan, kun tässä aika vahva tämä tämmöinen dualistinen puoli on myös. Mun pääpointti tässä on se, että sekä Raamatussa että kristillisessä perinteessä esiintyy erilaisia näkemyksiä siitä, mikä on eläinten tarkempi arvo. Vahvoja korostuksia löytyy kuitenkin siitä, että a. ihminen ja muu luonto on sidoksissa toisiinsa. B. eläimet on Jumalan luomia ja niihin liittyy luomistyön hyvyys kristillisessä perinteessä. C. ihmisen tulee olla vastuullinen eläimiä kohtaan. Sitten meneekin erilaisia mielipiteitä siitä, mitä tämä vastuullisuus tarkalleen ottaen tarkoittaa. Ja sitten pääpointtina myös se, että eläinoikeusliikkeisiin kristittyjä on osallistunut jo useamman vuosisadan ajan, mutta varsinainen eläinteologia on noussut 1980-luvulta lähtien. Kristinuskon ja ympäristönsuojelu- ja eläinsuojeluliikkeiden suhde on monimutkainen ja siinä täytyy ottaa monenlaisia tekijöitä huomioon, mutta myöskään näin historian tutkijana niin en näe sitä niin vahvasti vastakohtaisena kuin mitä se välillä esitetään, vaan siellä monenlaista löytyy. Mutta tämmöisistä pääpointeista lähdetään liikkeelle. Tässä on erilaisia vaihtoehtoja. Mä nyt valitsin sen, että jonkin verran käytän aikaa siihen, että käsittelen Raamatun eläinnäkemyksiä, koska käytännössä kristinusko, kuten muut kirjauskonnot, toimii siten, että kun sen uskonnon piirissä käydään keskustelua, se jollakin tavalla täytyy liittää sen uskonnon peruskirjoihin, pyhiin kirjoituksiin. Jollakin tavalla se täytyy liittää perinteeseen. Tietysti järjellä ja kokemuksellakin on aina oma osansa. Jonkin verran tuossa mainitsen loppupuolella sitten erilaisia eläinteologiaa harjoittaneita. Tämä puheenjohtaja Laura voisi joskus esitelmöidä yhdestä merkittävimmästä Andrew Linzistä, mutta tosiaan tässä rajallisessa ajassa niin pyrin tekemään jonkinlaisen läpileikkauksen ja vähän voidaan koettaa sitä keskustelussa vielä tarkennella. Raamatussa Vanhassa testamentissa, joka on siis yhteinen myös juutalaisuudella ja osin islamille, luomiskertomuksissa modernin teologian tutkinut ne myyteiksi, jotka puhuu totuuksista, mutta eivät ole faktahistoriaa. Tämä on jo ihan jonkin aikaa teologiassa vaikuttanut, mutta toki tästä nykyäänkin esiintyy erilaisia tulkintoja. Joskin sellaiset tulkinnat, jotka jollakin tavalla pitää luomiskertomuksia kirjaimellisina historiafaktatietona, niin alkaa olla sangen marginaalisia.
mutta eivät näytä kokonaan menevän poiskaan myös. Luomiskertomuksesta on 2 versiota. Varhaisempi, joka on tuossa ensimmäisen Mooseksen kirjan 2. luvussa. Siinä on, mitä tässä on kuvannut, sadunomaisuutta. Siellä on se, missä Eeva luodaan Aatamin kylkiluusta ja Aatami nimeää eläimiä. Ja siinä on tämmöistä hyvin vahvaa myytellistä juttua. Toinen, joka on luultavasti myöhäisempi, on se ensimmäisessä luvussa, jossa on tämä 1. päivä, 2. päivä, 3. päivä ja niin edespäin. Mä nyt tässä oletan tämmöistä jonkin tietynlaista kristinuskon koulusivistysperustuntemusta. Mä en ihan näitä kaikkia avaa, mutta jos joku jää hirveän epäselväksi, niin kysykää toki. Tähän on laitettu lainausmerkeissä aikansa luonnontieteellisyyttä. Siinähän on joitain kiinnostavia liittymäkohtia sen, miten tämä päivärakenne etenee ja miten elämän kehittymisen nykyluonnontieteen valossa ajatellaan edenneen. Ei se ole mitenkään yksi yhteen ja siellä on myös vahvia myytillisiä elementtejä, vaikka siinä, miten taivaankappaleet siihen liittyy, mutta tämä peruslähtökohta, että vedestä lähtee ja vähitellen menee monimutkaisempiin elämänmuotoihin, niin se siellä on olemassa. Joka tapauksessa nämä luomiskertomukset on hyvin vahvasti ohjanneet sitä, että mitä kristityt ja soveltuna osin nämä muiden uskontojen edustajat on ajatelleet siitä, että mikä on ihmisen ja muun luonnon suhde. Ihminen luodaan samana päivänä muiden kehittyneimpien eläinten kanssa tässä luomiskertomuksessa, missä on päivärakenne, ja tätä on sitten eläinteologiassa hyödynnetty perusteena ihmisen vahvalle yhteydelle muiden eläinten kanssa, etenkin kehittyneimpien nisäkkäiden. Paljon on sitten keskusteltu siitä, että tämän ensimmäisessä luvussa olevan luomiskertomuksen loppupuolella on tämä ihminen hallitkoon muuta luotoa, ja taas sitten siinä toisessa luvussa olevassa luomiskertomuksessa on tämä ihmisen tehtävä on viljellä ja varjella. Näistä on ympäristöteologiassa, eli niin sanotussa ekoteologiassa pitkään väännetty, että mikä sitten näiden kahden suhde on. Niin sanotusti vahvemmat ihmiskeskeiset mallit on painottaneet tätä hallintavaltapuolta ja ihmisen erityislaatuisuutta, ja taas sitten enemmän luontokeskeiset mallit on nostaneet tämän viljelyn ja varjelun ohjaavaksi periaatteeksi ja jo osittain ehkä viittaneet Jumalan kuvana olemisen, mikä on tämmöinen kristillinen idea siitä ensimmäisestä luvusta, niin tämän myös koskemaan luontoa, mutta siitä keskustelua ja kiistoja yhä käydään. Heijastaako vaikka eläimet tai luonto missä määrin Jumalan kuvuutta, joka on aina vahvasti toki vertauskuvainen käsite anyway. Vanhassa testamentissa esiintyy kasvissyönnin ihannointia esimerkiksi tämän ekassa luvussa olevan luomiskertomuksen lopussa, että ravinnoksi teillä annan vihreät kasvit ja mutta pääsääntöisesti siellä kyllä on paimentolaisuutta ja karjataloutta, johon kuuluu lihansyönti. Siinä määrin kysytään kaltaisiin elämänmuotoihin kuului. On hyvä muistaa, että tietysti siinä puhutaan sangen erilaisista yhteiskuntarakenteista kuin missä me nykyään eletään, mikä on ollut myös eläinteologiassa keskeinen pointti. Hyvin merkittävä myyttinen kertomus, mikä löytyy eri muodoissa eri katsomuksista, on vedenpaisumuskertomus. Vanhassa testamentissa sen jälkeen niin siinä todetaan tai sallitaan lihan syönti. Sen voi lukea molemmin tavoin, joko niin, että nyt Jumala tekee uuden liiton Noan ja ihmiskunnan kanssa ja todetaan, että nyt saatte syödä kaikkea. Tai sitten, että se on vähän tämmöinen traagisuuden sävyttämä toteamus, että kaikki on nyt teidän hallinnassanne, minkäs tässä tekee. Tämmöistäkin on eläinteologiasta esitetty. Eläimiin liitettiin erilaisia puhtaussäädöksiä, jotka ohjas niiden käyttöä ravinnoksi ja osittain myöskin muuta kanssakäymistä niiden kanssa. Nämä säädökset vaihteli vähän maantieteellisten alueiden mukaan ja luultavasti ajan myötä myöskin. Et siinä kun vertaillaan niitä listoja, niin sieltä tulee vähän erilaisia, että mitä saa syödä ja mitä ei. Eläinuhri on monimutkainen juttu. Kiinnostavana heittona nyt tähän, että myös girardilaisittain sitä voi soveltaa ajatusta siis siitä, että eläin on jonkinlainen syntipukki uhrisen yhteisön jatkuvuuden turvaamiseksi, joka tehdään, mutta mä en nyt mene tähän girardilaisuuteen sen tarkemmin. Vanhassa testamentissa Jumalan antamat ohjeet koskevat myös suhdetta eläimiin. Pääpaino siinä ohjekokoelmassa on ihmisten välisissä suhteissa, mutta siellä on myös eläimiin liittyviä. Osittain ne on puhtaasti tämmöiseen omaisuustyyppiseen juttuun. Sitten osittain siellä
siellä on vähän laajempaakin ulottuvia. Sanalaskujen kirjan kohta, kun on ihminen muistaa karjansa tarpeet, jumalaton ei sääliä tunne, on tämmöinen tietty kiteytymä siitä, että jonkinlaista laupeutta pitäisi harjoittaa myös karjaa kohtaan. Siellä on nähtävissä perustaa myös tämmöiselle progressiivisemmalle ajatukselle, että Jumalalla ja muilla luodoilla on omat keskinäiset suhteensa. Eli kyse ei ole pelkästään ihmiskunnan ja Jumalan suhteesta, vaan täällä on muitakin niin sanotusti. Ihmistä ja eläintä sinä autat, Herra, on yksi käännös psalmijakeesta. Jobin kirjan loppuluvut, missä on semmoinen melkoinen vyörytys erilaisia luotokappaleita, osittain myyttisiäkin säviä saavia. Tai sitten psalmi 104, mikä on tämmöinen ekologisimpia Raamatun tekstejä siinä mielessä, että siinä käsitellään ekosysteemin hyvin erilaisia puolia. Niin näitä on käytetty perusteena semmoiselle argumentaatiolle, että tässä on kyse muistakin kuin puhtaasti pelkästään ihmisen ja Jumalan välisestä suhteesta. Ja jos tämän kaltainen ajatus hyväksytään, niin sillä on tietysti väistämättä eettisiä seurauksia siitä, että miten tämän kaltaisen uskomuksen omaava ihminen kohtelee muita olentoja, joilla on oma suhde korkeampaan voimaan. Profeetat. Sieltä löytyy aika vahvaa yhteiskunnallista julistusta. En tiedä, herättikö ne enemmän syyllisyyttä vai häpeää. Siellä luultavasti molempia, kun sitä jyrinää siellä kuuntelee. Mutta siellä kuitenkin sisältyy ajatus siitä, että koko luomakuntahan on tämmöinen kristillisen teologian termi tarkoittaen kaikkea luotua, eli kärsii ihmisten synnin tähden myös eläimet. Eli siellä merenkalatkin katoavat, kun ihminen ei toimi niin kuin pitäisi. Näitä on sitten eri tavalla sovellettu ympäristökriisin aikana. Ja vastaavasti myöskin koko luomakunta odottaa vapautusta tai pelastusta. Tässähän tullaan kristinuskon kannalta keskeisiin käsitteisiin ja sitten se, että mikä on maanpäällisen ja tuonpuoleisen suhde vapautukseen ja pelastukseen liittyen, niin se on näitä modernin ja postmodernin teologian avainkysymyksiä. Käytännössä niitä ei voi yleensä, tai sanotaan, että hyvin harvat teologiset mallit erottaa näitä jotenkin kokonaan toisistaan, mutta se mikä niiden tarkka suhde on, niin siitä on sitten erilaisia näkemyksiä. Kuulostiko tämä jotenkin monimutkaiselta? Käytännön esimerkkinä se, että kristinuskon suuri valtavirran mukaan kuitenkin se, että mitä täällä tämänpuoleisessa maanpäällisessä elämässä tehdään, niin siinä ilmenee jo näitä asioita, mitkä ehkä lopullinen tähtäyspiste on jonkinlaisessa tuonpuoleisuudessa, mutta hyvin harvassa kristillisessä ajattelumallissa ajateltaisiin pelkästään tuonpuoleista sielujen pelastusta. Ne on yleensä aika pienien kulttien puuhaa se. Vanhan testamentin eläinteksteistä aika tunnettuja on myös tämmöiset niin sanotut eläinrauhatekstit, joissa käsitellään lopun ajallisuutta, teologian kieltä eskatologisuutta. Siellähän on tämmöisiä susi ja karitsa käyvät yhdessä laitumella tyyppisiä tekstejä. Näitä on käytetty historiassa tuomitsemaan petoja. Monien mielestä näiden tekstien pääpaino on siinä kuvauksessa tämmöisestä eskatologisesta rauhasta ja väkivallattomuudesta, ei niinkään faktakuvauksessa lopun ajoista. Sama pätee ehkä aika laajastikin Raamatun ja teologian teksteihin. Aika harvoin on lähdetty visioimaan jotenkin kovin tarkasti, että millaista olisi kuoleman jälkeinen elämä. Se on yleensä ollut semmoista enemmän popularisointia ja sitten vaikkapa hengellisissä lauluissa elävää kerrostumaa kuin varsinaisesti Raamatussa ja teologiassa. Ilmestyskirja, mihin Uusi testamentti päättyy ja mikä oli niitä eniten kiisteltyjä kirjoja silloin, kun Raamatun kirjakokoelmaa lyötiin lukkoon, niin sehän on tunnetusti hyvin vaikeatajuinen ja vertauskuvallinen. Eläinten symbolisointi, vertauskuvallistaminen, se missä eläimiä aletaan nähdä enemmän niihin liitettyjen kulttuuristen merkitysten kautta kuin niinä itsenään, puuttumatta nyt kysymyksiin siitä, kuinka hankala on nähdä mitään niinä itsenään, niin se juontaa juurensa jo ajalta ennen juutalaiskristinuskoa, mutta sitten toki juutalaiskristillinen perinne tähän osallistuu omalla tavallaan. Esimerkiksi susi on kyllä saanut kristillisessä perinteessä oman pahuutensa niskansa, mutta taas jotkut toiset eläimet on vähän
korotettu, mutta paljon näissä on kyllä muuta kulttuurisidonnaisuutta. Jos nyt ajatellaan vaikkapa, että miten koiriin suhtaudutaan Raamatun teksteissä ja miten koiriin on suhtauduttu vaikkapa Suomessa niinäkin aikoina, kun kristillinen ajattelumaailma oli täällä hallitsevampi, niin kyllä siinä eroja löytyy. Uuden testamentin puolella Jeesus, joka siellä on keskushenkilönä, jatkoi Vanhan testamentin pohjalta, eli se ajattelumallin juuret on Vanhassa testamentissa vahvasti. Siitä on tietysti paljon käyty keskustelua, että mikä se tarkka suhde vanhan ja uuden välillä tässä on. Miten paljon voidaan implisiittisesti lukea sinne sisälle ja miten paljon pitää ottaa huomioon vaan sitä, mitä eksplisiittisesti sanotaan. Paljon eläimiin liittyvää kuvastoa on Jeesuksen vertauksissa, joista evankeliumit hyvin vahvasti koostuu. Tietysti se maantieteellinen konteksti, missä liikutaan, niin on usein aika vahvasti luonnonläheinen. 2000 vuotta sitten Palestiina. Osa lukijoista on nähnyt syvempääkin merkitystä siinä, että niin paljon puhutaan luontoon liittyvistä asioista ja osa ajattelee, että se on vain sitä luonnollista kontekstia, mikä sen ajan yhteiskunnasta tulee. Lintujen arvosta on evankeliumeissa tarkempia lausumia kuin monesta muusta eläimestä. Sitten siellä on joitain kohtia, mitkä nousee tämmöisinä mitkä on joskus nostettu esiin haastavana eläinten arvon suhteen, kuten se, että kertomuksessa Jeesus ajaa pahoja henkiä sikoihin ja sieltä jyrkän tieltä alas. Ja sitten kysytään, että mitä tämä kertoo Jeesuksen asenteesta sikoja kohtaan. Kyllä siellä aika vahvasti tulee tämä ajatus, että lintukaan ei putoa taivaalta taivaallisen isän sitä tietämättä, ja olettehan te vielä enemmän arvoisia kuin linnut. Eli tämmöinen niin tietynlainen arvohierarkia siellä tulee, että annetaan arvo myös muille luontokappaleille, mutta todetaan, että ihmiset vielä arvokkaampia. Tämä siinä nähdäkseni on aika vahvana juonteena. Jotkut eläinteologit on kiinnittäneet huomiota tähän kertomukseen Jeesuksesta erämaassa ja tämmöiseen käyttää termiä messiaaninen rauha, eli tämmöisen erityisen messiaanisen hahmon kykenevyys rauhaan ja yhteiseloon petojenkin keskellä ja kanssa. Paavali, kun tämä löytyy Vanhasta testamentista, sanotaan, että älä sido puivan härän suuta. Paavali toteaa, että ei kai Jumala tässä häristä huolehdi, eli siellä ei hirveästi herkkyyttä eläimille ollut. Eräät tutkijat on pohtineet, että missä määrin Paavalin kaupunkilais- ja oppineisuustausta vaikutti tähän. Toisaalta Paavalilla on kyllä ajatus selkeästi korostaa sitä, että kaikki luomakunta pelastuu, eli se ei tee semmoista eroa, että osa joutuisi romukoppaan, mutta taas sitten, että miten nämä pelastuskysymykset tarkalleen ymmärretään, niin siinä se on tietysti monimutkaisempi juttu. Kristinuskon pääasialliset kirkkokunnat on lähteneet siitä ajatuksesta, että tämä aineellinen todellisuus jollakin tavalla kirkastetaan lopun ajalliseen tilaansa, mutta tässä mennään asioihin, joista on hankala sanallisesti keskustella. Kristinuskon historiassa yleensä kristittyjen asenteet on pääasiassa vastanneet yhteisönsä yleisiä asenteita. Näin voineen turvallisesti sanoa, historiallinen tutkimus on aina hyvin haastavaa ja näin suurten yleistysten tekeminen myös. Poikkeusyksilöitä on ollut erilaisia ja myöskin pienyhteisöjä, joilla on ollut erilaisia tapoja, asenteita ja käytänteitä. Tuossa alussa vähän mainittiinkin sen taulun yhteydessä tämä erämaakirvoittelijoiden ihanteena harmonia. Franciscus Assisilainen on tietysti sellainen hahmo, joka yleensä etupäässä nostetaan esiin kristinuskon historiasta tämmöisenä luontoon ja eläimiin rakastavammin suhtautuvana hahmona. Haasteena myös näissä pyhimyskertomuksissa on se, että missä määrin eläimet saa olla sitä mitä ovat, vai täytyykö siihen liittyä jonkinlainen opetus tai jonkinlainen enemmän ihmispersonan kaltaiseksi tuleminen, jotta se eläin olisi parempi kuin se luonnontilassa on. Keskiaika ja valistuksen aika on siellä omien luentojensa aiheita ja siihen ei kannata mua pyytää puhumaan. Sen verran kuitenkin siitä itsekin tiedän, että hyvin monenlaista sieltä löytyy. Jopa nämä eläinoikeudenkäynnit on sellainen hersyvä aihe, mitä nostetaan esiin. Sitten aatehistoriallinen keskustelu paljon on vääntänyt siitä, että
missä määrin ja mitkä tekijät muuttaa luontokäsitystä mekanistisemmaksi. Turvallista sanoa, että joka tapauksessa valistuksen ajan jälkeen yleistyy näkemykset, joissa eläimet nähdään enemmän tämmöisinä koneen kaltaisina. Kristittyjä eläinoikeusliikkeessä Briteissä on ollut sangen pitkään. Tämä tietysti osittain selittyy sellaisilla sosiaalisilla tekijöillä, kuten se, että vaikkapa pastoreilla oli suurempaa liikkumavaraa ammatillis-yhteiskunnallisen asemansa puolesta, mutta joka tapauksessa niin osoittaa semmoista nousemista aikansa valtavirtaa vastaan, jos lähtee eläinten arvoa puolustamaan. Ekoteologian nousu tapahtuu laajemmin 1800-luvun lopulta lähtien vähitellen. Mun oma väitöskirja käsitteli 1900-luvun varhaista ekoteologiaa ja siinä keskeinen tulos oli, että 1900 ja 1950 välillä sitä oli yllättävänkin paljon. Ei se mikään niin ykkösagenda ollut, mutta ihan nimekkäätkin hahmot sitä jo silloin pohtivat. Mielenkiintoista kyllä, niin eläinteologia on yleensä ollut sitä erillinen liike, että hivenen niin kuin yleensä ympäristönsuojelun liikkeessä niin on tahtonut olla vähän eri porukat, jotka ajaa eläinten oikeuksia ja taas sitten, jotka ajaa vaikkapa kansallispuistojen perustamista tai parempaa metsälakia. Suomessa Sakarias Topelius on mielenkiintoinen hahmo, jolla näitä molempia yhdistyy. Hänellähän oli esimerkiksi tämä lintujen suojeluagenda ja ympäristökasvatuksellista virittyneisyyttä jo varhaisessa vaiheessa, suurta vaikutusvaltaa koulun oppikirjojensa kautta. Se Topeliuksen luonnonkirjahan on kyllä sangen kiinnostavaa luettavaa, sitä voi ihan suositella, että tällaisella mentiin monta vuosikymmentä ja siinä heijastuu aikansa luonnontieteellinen tieto monin tavoin. Toki sitten vaikeita asioita, kuten evoluutio-oppi, niin Topelius ei niihin sitä paljon lähde. Kansainvälisestikin oli harvinaista, että meillä Suomen luterilaisessa kirkossa niin oli jo vuonna 1948 katekismus, jossa mainitaan eläinten vastuullinen kohtelu ja sen selitysteoksessa vielä vähän tarkemmin. Yleensä tähän meni pidempään. Tässä lienee juurensa paljon siinä, että piispa Eino Sormunen, joka kirjoitti teoksenkin Lapsuus maakylässä siitä, kuinka merkittävä oli vaeltelu metsäluonnossa ja siinä agraariyhteiskunnassa, niin hän oli siinä vahvana tekijänä. Sormunen muutenkin käsitteli ympäristökysymyksiä, joskin sitten Rachel Carsonin äänettömän kevään jälkeen siitä tuli vähän sen tarkempaa. Mutta tuskin tämä olisi mennyt läpi silloin, jos Sormunen olisi ollut ihan ainoa, että kyllä siellä varmaan muitakin oli. 50-luvullahan jo ehdotettiin Suomen evankelisluterilaiselle, että tulisi tämmöinen erillinen eläintensuojelupyhä, eläintensuojelusunnuntai. Se olisi kiinnostavaa vähän tutkia tarkemmin, että ketä kaikkia siinä porukassa oli, mutta en ole muuta löytänyt mitään lyhyen maininnan. Varhaista eläintekoteologiaa Albert Schweitzer, nobelisti, sangen hämmentävä monilahjakkuus, joka oli tunnettu sekä urkurina, Bach-tutkijana, raamatun tutkijana ja myöhemmin lääkärinä, joka perusti sen oman lääkäriaseman keskelle Afrikkaa. Ja tätä elämän kunnioittamisen, josta kunnioittaminen lienee ehkä liian lievä ilmaus, sen etiikkaa kehitti eteenpäin. Lähti liikkeelle luterilaiselta pohjalta, mutta toki sitten laajensi sitä, mitä perinteisesti luterilaisuuteen käsitettiin aika vahvasti. No, tuossa on muutama hahmo kristinuskon historiasta, näitä varhaisia. Amerikkalainen H. Richard Niebuhr oli kiinnostava hahmo siinä, että se rupesi kehittelemään jo 40-luvulla sellaista eettistä systeemiä, jossa lähimmäisyyden käsitteen alle nähtiin myös ei-inhimilliset olennot ja tietyssä mielessä kaikki, joka on osallinen olemassaolosta. Itäisellä puolella aika pitkään, niin ortodoksisella puolella niin voimakkaampien eläimiä arvostavien tekstien joukossa on ollut Dostojevskin Karamazovin veljesten keskellä olevat isät Zosiman pohdinnat. Se on kiinnostava juttu, että nimenomaan näitä venäläisissä mystisissä teologeissa, joiden kanssa Dostojevski oli vuorovaikutuksessa, niin siellä löytyy tämmöistä aineistoa, missä pääpaino on ehkä siinä yhteyden kokemisessa ja siinä, että pyhyyskäsitys heijastuu kaikessa luomakunnassa. Se, että missä määrin se synnytti käytännön eläinoikeustoimintaa, niin on sitten eri juttu. Sitten myöhemmässä, sanotaan 1980-luvulta,
kasvaneessa eläinteologiassa brittalainen Andrew Lindsay, josta Laura on tehnyt gradun, on ollut uranuurtajana. Se on vähitellen kasvanut ala, mutta yhä sangen pieni. 2010-luvulla niin kyllä sitä yhä enemmän julkaistaan ja kasvussa se on. Suomessa meillä on teologiselta puolelta niin Pauliina Kainulaisen Teuvo Laitilan artikkeleita ja kirjatoimitustyötä. Antti Nylenhan on nykyään katolaania siinä määrin soveltanut kristillisyyttä myös tähän. Mä oon itse kirjoittanut tuommoisen pienen yleisesityksen Eläimet ja kristinusko -otsikolla, mikä on netissä. Se on enemmän tämmöinen johdatuskeskustelu kuin mikään kattava esitys. Maailmalla, etenkin Jenkeissä, niin koiria on pohdittu, taitaa olla, että lähdetty osittain pohtimaan laajemminkin eläinteemoja koirien ja lemmikkien kautta. Systemaattisessa teologiassa, joka käsittelee kristillisiä oppeja ja eläimiä, brittalainen David Glove on tämän hetken johtava hahmo. Sylvia Dean Drummond, jolla on myös luonnontieteellistä koulutuspohjaa, on erittäin kiinnostava tutkija. He on kehitellyt esimerkiksi tämmöistä, mikä englanniksi on creaturely theology, mikä kääntyy erittäin huonosti suomeksi, mutta ajatuksena siitä, että tämmöistä niin kuin olentoteologia on aika kökkö suomenkielinen termi, mutta ajatuksena se, että lähdettäisiin liikkeelle siitä, että ihmiset ja eläimet on yhdessä tämän luotuisuuskäsitteen alla, että se lähtökohta ei olekaan pelkästään ihmiset. Eläinteologian teemoissa on yhtäältä ollut yleisiä eläineettisiä kysymyksiä, niitä mitä ylipäätään keskeisinä on käsitelty. Toisaalta teologisia teemoja esimerkiksi tai kysymys siitä, että mitä on pelastus ja miten eläimet ovat siitä osallisia. Semmoinen maanläheinen sovellus tästä on korostus siitä, että kristittyjen tehtävä olisi harjoittaa lähimmäisen rakkautta ja tämmöinen vapautus ja pelastus ilmenisi siinä, että toisia luotuja kohdellaan rakastavasti tavalla, joka ottaa huomioon meidän omat intressinsä ja hyvinvointinsa. Mai Kivelä vastasi mielestäni erittäin hyvin tähän sielukysymykseen, että riippuen siitä, että minkälaista niin sanottua kielipeli on ehkä vähän juhlallinen termi, mutta kuitenkin. Englannin kielessä on tämä spiritual-termi, mikä tekee asioita vähän helpommaksi, koska se voi viitata tämmöiseen sanotaan laveampaan henkisyyteen tai hengellisyyteen. Suomessa niin tämä vähän hengellinen on aika vahva termi ja uskonnollinen on vielä vahvempi. Ja taas tämmöinen henkisyys, niin sekin on vähän vielä jäänyt tekniseksi, siinä on vähän haaste. Ja tietysti tämä ihmisten ja eläinten yhtäläisyydet ja erot teologisesta perspektiivistä, niin sitä siinä paljon on jumppailtu. Jees. Mä luulen, että mä lopetan tähän. Meillä on tosiaan tämmöinen kansalaisjärjestö, mikä kristillistä ympäristövastuuta edistää. Se on tämä nimeltään AROHA, se tulee siitä kansainvälisestä pohjasta. Tämä tässä mainittakoon. Mutta toivottavasti tästä heräsi ajatuksia. Kiitoksia.